Hei! Joissakin tapauksissa on hyödyllistä näyttää mallissa kaikki kappaleeseen liitetyt objektit, kuten komponentit, hitsit, liitososat, raudoitukset ja pinnat. Tällöin voidaan esimerkiksi tutkia, onko osat hitsattu oikein. Tekla Structuresissa onkin tähän tarkoitukseen kätevä toiminto, jonka avulla saat näkyviin kaiken valittuun osaan liittyvän detaljoinnin. Valitse ensin osa ja klikkaa sitten Display Detailing-nappia Contextual Toolbar-työkalupalkista. Tekla Structures näyttää nyt kaikki pultit, hitsit, leikkaukset, liitososat ja muut osaan liittyvät yksityiskohdat, vaikka olisitte määrittänyt piiloon Display Settings-asetuksissa. Betoniosiin liittyen Tekla Structures näyttää myös raudoituksen, Surface Treatment pintakäsittelyt ja Surface Pinnat. Kiitos kun katsoit tämän videon. Lisätietoja löydät Tekla User Assistancesta.